物体。芬兰语。Tavaroita. Suomen kieli. Suu. Puu. Dienteng-pao. Lamppu. Jaoshi. Avain. Chö. Auto. Huo. Tuli. Xie. Kenkä. Jinzi. Teili. Pei. Lasi. Tau. Veitsi. Diennao. Tietokone. Kienzhuwu. Rakennus. Zixingche. Pyörä. Yun. Pilvi. Dingxiang. Jääkaappi. 移动电话. Matkapuhelin. 餐叉. Haarukka. 屋顶. Katto. 锤子. Vasara. 花. Kukka. 短袜. Sukka. 肘. Luuta. 海浪. Auto. 笔记本. Muistikirja. 笔记本电脑. Kannettava tietokone. Chang. Seinä. Kiisuanji-sien-shi-chi. Tietokonenäyttö. Shubiao. Hiiri. Kaosiang. Uuni. 报纸. Sanomalehti. 船. Vene. 衬衫. Paita. 眼镜. Silmälasit. 船. Laiva. 直升机. Helikopteri. 铅笔. Lyijykynä. 相机. Kamera. 卡车. Kuorma-auto. 沙发. Sohva. Men. Ovi. Shaozi. Lusikka. Shu. Kirja. Jienpan. Näppäimistö. Shoubiao. Rannekello. Fushouyi. Nojatuoli. Niuzaiku. Farkut. Lingdai. Solmio.
保湿霜 kosteusvoide 耳机 kuulokkeet 铲 lapio 桌子 pöytä 外套 takki 摩托车 moottoripyörä 公共汽车 linja-auto 裤 housut 餐巾 lautasliina 窗户 ikkuna 窗帘 verho 收音机 radio 球拍 maila 椅子 tuoli 香烟 savuke 橡皮 pyyhekumi 伞 sateenvarjo 瓶子 pullo 日历 kalenteri 平底锅 panoroida 轮胎 rengas 电话 puhelin 电视 televisio 储备锅 kattila T-shy T-paita Chou Pallo Feiji Lentokone Ie Puunlehti Zhentou Tyyny 床 sänky 玩具 lelu 火箭 raketti 洗衣机 pesukone 洗碗机 astianpesukone 卫生纸 vessapaperi 胶带 teippi 熨斗 silitysrauta 盘子 lautanen 靴子 saappaat 拖鞋 tohveli 绳索 köysi 香水 hajuvesi 桶 tynnyri 大帘 viikate 计算器 laskin 尺子 viivotin 书架 kirjahylly 地图
Kartta. Tai. Laukku. Jiandao. Sakset. Sidien. Sanakirja. Shi. Paperi. Guanxipen. Pesuallas. Yashua. Hammasharja. Yagao. Hammastahna. Kita. Kitara. Gangxin. Piano. Xiaotiqin. Viulu. Datiqin. Cello. Ditan. Matto. Zhangpeng. Teltta. Diaosu. Kuvanveisto. Huihua. Maalaustaide. Jinjenjenjuu. Monumentti. Jiangluosan. Laskuvarjo. Ding. Jää. Wenduji. Lämpömittari. Laju. Kynttilä. Huzhao. Passi. Xinyongka. Luottokortti. Fu. Kirves. Wangyuanjing. Kaukoputki. Mikrofon. Mikrofoni. Jian. Miekka. 不要忘记订阅我们的频道。Muista tilata kanavamme.